Mitä eroa on ranskalaisella ja hollantilaisella letillä? Tätä kysymystä on kysytty multa tosi monta kertaa sinä aikana, kun mä oon pitänyt mun lettitiliä Instassa. Ja tällä videolla mä näytän, mitä eroa niillä on ja miten sä saat tehtyä nämä kaksi eri lettiä. Jo heti tästä kuvasta sä näet vähän, miltä nämä eri letit näyttää. Vasemmalla puolella on ranskalainen letti ja oikealla puolella taas hollantilainen letti. Ranskalaista lettiä letittäessä tosiaan tuodaan hiuksia sivulta keskelle lettiä ja hiuksia lisätään aina yläkautta, kun taas hollantilaisessa letissä hiusosio sivulta viedään alakautta keskelle ja hiuksia myös lisätään alakautta sinne keskelle. Ja taas näet ranskalaisessa letissä hiuksia tuodaan yli keskelle, taas osio viedään yli keskelle ja sit hiuksia lisätään myös yläkautta keskelle. Ja taas hollantilaisen letin puolella hiuksia lisätään alakautta keskelle ja taas laitimmainen osio viedään myös alakautta keskelle. Molemmat letit on siis kolmeosaisia lettejä, eli niissä käytetään kolmea samankokoista hiusosiota. Ja nämä on semmosia helppoja peruslettejä, joilla saa tehtyä tosi monia eri kampauksia. Ja nyt kun lettejä on jatkettu jo jonkin verran, niin sä näet ton eron noissa kahdessa letissä, eli hollantilainen tavallaan nousee tohon noiden hiusten päälle, kun taas ranskalainen jää vähän niinku niiden lisäysten alle vähän piiloon. Seuraavaksi katsotaan vielä vähän lähemmin, miten nämä letit saa tehtyä. Eli ensi hollantilainen letti. Tarvit kolme samankokoista hiusosiota. Ja letittäminen aloitetaan tuomalla toinen osioista sivulta alakautta keskelle, sama toiselta puolelta ja taas uudelleen siltä puolta, miltä aloitit. Sitten lisätään keskimmäiseen osioon hiuksia, eli juuri siihen osioon, jota just äsken liikutit. Taas vasen alakautta keskelle ja lisää hiuksia tähän osioon. Oikea alakautta keskelle ja lisää hiuksia tähän osioon. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Ja oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Jatka tällä tavalla, kunnes letti on haluamasi mittainen. Nyt mä vähän laitan videoon lisää vauhtia, niin päästään vähän sukkelammin siihen ranskalaiseen lettiin. Okei, eli seuraavaksi tehdään ranskalainen letti. Tarvit myös tähän lettiin kolme samankokoista hiusosiota. Ja letittäminen aloitetaan taas liikuttamalla ulompia osioita. Ei ole väliä kummalta puolta aloitat. Ja tuo uloin osio keskelle. Ja sitten toinen yläkautta keskelle. Taas yläkautta keskelle. Ja lisää hiuksia siihen osioon, jota just liikutit. Vasen yläkautta keskelle. Lisää hiuksia. Oikea yläkautta keskelle. Ja lisää hiuksia. Vasen yläkautta keskelle. Lisää hiuksia. Muista tehdä myös lisäys aina yläkautta. Sitten oikea yläkautta keskelle ja lisää hiuksia.
vasen yläkautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea yläkautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen yläkautta keskelle, lisää hiuksia. Jatkan näin, kunnes letti on sopivan mittainen. Ota letittäessäsi myös huomioon, että lisättävien hiusosioiden on tärkeää olla samankokoisia keskenään. Jos näin ei ole, hiusosiot kasvavat eri tahtia ja tällöin letistä tulee epäsymmetrinen. Tässä pääset vielä vertailemaan, miltä letit näyttävät valmiina. Eli tällä puolella hollantilainen. Ja täällä puolella taas ranskalainen. Tässä vielä samat letit takaa. Eli hollantilainen ja ranskalainen. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tämä auttoi sinua.